Oi miten vastenmielisen hurmaavaa urbaania alaluokkaa. Rasvanahka! Niin, pomo. Voisitko valmistautua organisoimaan totaalisen destruktion? Tuhoa se! Ai joo. Niin, ja pienokaiseni. Kuten tiedät, tällaisissa paikoissa on usein rottia. Mikä loistava paikka toteuttaa operaatio Hiirenloukku, eikö? Tietty, pomo. Tää on takuuvarma hiirikolkitus. Ja sitten syö. Come on, Sant, onks me pakko? Hei, come on, baby, ei tää oo mitään hiirteduunia. Tehän sen öljyn kaadoittekin, sitä paitsi mulla on kiire. Hyvät kansalaiset, tulipalo ja räjähdyksiä Harjukadulla. Toi oli kutsu meille, heti baanalle. Ei, ette muuten mene. Tällä kertaa mun vuoro hoitaa homma. Hei, kuule Santtu kulta, tää on tosimiesten homma. Eli meidän. Eli lähinnä minun. Pidä vahtiin, me tullaan kohta. Ja Ekon hanat auki! Ne hiirenne hiiret. Täällä näyttää pahalta. Joo, tosi pahalta. Mä pahoin pelkään, että leipäjuustolla on kyllä nyt nänkkinsä pelissä. Hei, tuolla! Joku on pulassa, mennään! Meitä on vedetty nenästä, ei täällä oo ketään pulassa! Se korjaantuu äkkiä, hiirulaisen. Mä en pysty liikkuu. Me ollaan liemessä. Sanoisin suorastaan nesteessä. Wow! Mikä mimmi! Kiitti Puu, upea juttu. Ja prätkä! Ja mikä mimmi! Tuut sä Tsubuchigaa, kun me pannaan hösseliksi. Moto, me jeesaa paloautot tänne. Okidoki! No niin, liikettä tepinäks, hei! Joo! Kyllä mäkin ton osaan. Kotoisaa vai? Kulta, sä oot loistava.
kuka sä sitten oletkin. Tahto kotiin. Me näytettiin niille. Kultsi, mihin se oikein meni? Moi Santtu! Täällä on siistiä. Onks kotikaljaa vielä jäljellä? No, pelastitteko taas kaupungin? Epäilit sä mukaan? Eikä vaan pelastettu stadi. Vaan tavattiin myös universumin upein prätkämimmi. Jippi. Se oli kuuma. Tosi kuuma. Jesta sentään, mitkä sylinterit. Voi pojat. Rasvanahka. Taas sinä mokasit. Sori, nyt minulla ei ole aikaa sinulle. Plutossa tarvitaan epätoivoisesti raakaöljyä. Poistu. Noikki. Niin teidän reikäisyytenne. Tarvitsen öljyä. Paljon öljyä ja pian. Paikallisessa jalostamossa lienee kylliksi teidän viipaleisuutenne. Ja tiedän kaverin, josta varmasti tulee olemaan apua. Harri Happokäsi, palveluksessanne arkajalat. Happokädellä on kyky sulattaa metallit pelkällä kosketuksella. Jalostamon hetkessä raunioida. Toimiiko tämä kykysi kaikkiin metalleihin, kuten moottoripyöriin? Vuoren varmasti. Mainiota. Tässä se on. Okei, kaveri. Ei muuta kuin aletaan roiski. Hälytys! Hälytys! Ongelmia laitoksella 7! Hälytys! Ah! Hei, täällä DJ Jelkka. Tänään kuulaan karmelta heviä ja... Apua! Vau, toihan makee biisi. Ei se ollut biisi, vaan avun pyyntö. Hei, mittarin mukaan se tuli jalostamolta. Äkkiä sinne. Hei, ota iisisti Santtu. Tää on machomiesten hommia, tajut sä? Sinähän se varsinainen macho oletkin. Me ajatellaan kuule baby sun parasta. Sä voisit vaikka loukkaantua. Joo, ehkä se naamiomimmi tulee sinne. Oh yeah. Jos se pystyy siihen, miksen mä? Kuule Santtu, sä oot paras mekaanikko Marsin tällä puolella. Mut tää naamioprätkämimmi on jotain aivan spesiaalia. Ne temput, mitä se tekee, vaatii jotain muutakin kuin pelkkää hyvää sydäntä. Mieti mitä puhut. Ton kun vaan sais nauhalle. Hei, siitä puheen ollen, otithan sä kamera Messivetski. Totta Mooses. Meinaan täyttää koko valokuva-albumini. Kaikki valmiina jätkät. Ja Eku, hanat auki! Varsinaisia pulttipäitä. Kyllä olisi ollut ovikin. Joo, katso vaan. Vanhoja tuttuja, yksi uusi naama. Haha, hyvin laskettu. En oo hakamatikas, mut nää tyypit on helppo ynnätä. On aika tullistina siimahanta se pääliet. Ouch! Ihan kun leipäjuusto istuis päällä. Aika jättää hyvästi senkin rotta. Toho halpaa en mene, että uskoisin sun näkevän jotain takana. Pitäis varmaan ottaa oma henkivakuutus.
Hei, odota! Mä haluan kiittää! Se on lätkässä minuun, mä tiedän. Vau! Neidillähän on rautainen prätkä. Ois kiva tutustua siihen vähän tarkemmin. Jes, mikä skootteri! Eikä ajajakaan hullumpi. Nyt höystetään hamsteria. Ihan, toihan on pahempi kuin hermostunut hai. Ja sit aloitetaankin kalastus. Wahoo! Me ollaan Marsin kovimmat jätkät senkin lihapää. Jee, veli, se on saletti. Lopeta hevostelu, rasvasäkki, ja listin ne julmetun jyrsiä. Näpit irti hallintalaitteista! Pidä ite, rasvasäkki. Pannaan rasvakala koukkuun. Tehdään tää näyttävästi. Täytyy tehdä babyin vaikutus. Hei, ne jyrää meitit! Arkajalka! Kohta nykii! Wow, saatiin kun rasvas sille. Eikä irtoa. Hoida meidät pois täältä, idiootti. Me painetaan liikaa, pitää tyhjentää lasti. Jahuu, siellä heiluu! Missä se rakettimalttari on? Oisko tässä? Älä koske, meidän pitää päästä pois! Santo ei ikinä tuuskoa tätä kalajuttua. Jää, siitä tulikin mieleen, että minne se naamio Venus hävisi. Se häipy taas. Mä oon varmaan niin cool ja komea ja sitä ujostuttaa. Johtuu varmaan sun vaatimattomuudestas. Ilmeisesti. Ukon ego on isompi kuin leipiksen hanuri. Ainakin mä saan tähän babyin vauhtiin. Nyt mennään kehittää kuvat siitä prinsessasta. Oli jo aikakin tulla. Olis kyllä muutakin tekemistä. Joo, mikä ilta. Mikä kapina? Mikä nukke. Mikä prätkä? Mitä uskomattomia ääliöitä. Otat sun, että neiti Ihana oli mukana? Kysytkin vielä. Kyllä, se Mimmi on kuuma. Mua vaan ihmetyttää, miten se Mimmi aina tietää olla paikalla. Niin. Hei, tää on kylmää. No anteeks vaan! Miksi ette pyydä sitä kuumaa kiltsiänne lämmittämään? Pyhä jyräys. Sanottiiks me jotain? Ja taas epäonnistuin. Jos sen pian saa suurta määrää öljyä, ylipäällikkö tulee itse tänne ja pumppaa sen minun kyljistäni. Täytyy löytää toinen lähde. Meinaat sä niinku öljykenttää? Öljy. Raaka öljy. Nyt keksin. Öljykenttä. Suoraan öljyn lähteelle. Todellakin. Olen Nero. Todellinen Nero. Kyllä. Yes. Nuikki. Niin sinileimaisuutenne. Haluan öljykentän, Nuikki. Kokonaisen. Järjesty oli arvoitettu. Itse asiassa olen juuri siirtänyt happokäden korroosiokotteron tänne. Ups, sorry. Sillä tuhotaan kentän kaikki öljypumput ja saadaan aikaan valtava muoto, joka imetään talteen ja lähetetään Plutoon. Erinomaista. Jos joku niistä riivatun rotista pyörineen yrittää jälleen estää meitä. Ne sällit saavat kokea se hauskuuden, että näkevät pyöriinsä sulavat kuplien. Ui, katsokaa tuota mustaa kultaa. Texasin teetä. Oikein. Öljyä Plutoon ja valuuttaa lompakkoon ja sitten töihin. Iimaa! Olen ruostemies. Ruosturuva. Ruostu.
öljyä. Wow, se naamioitu prätkäleidi on tosi ärtsytyyppi, jee. Melkein yhtä kova kuin minä. Melkein. Sun vuoro, Vitski. Näittekö te, miten se hyppää sen prätkän päälle? Näin. Hei, toi oli mun vika, ukko. Ei, tos vielä mitään, kato näin. Näin. Kuka vielä väittää, että on rauhallinen peli? Me ei pelata mitään rauhallisia pelejä. Toivottavasti Santtu ei herännyt. Koko tukki. Hei, mikä toi oli? Salasanoma. Mitä se sanoo, Moto? Se sanoo piip, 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 piip. Hei, sä haluat, että me seurataan sitä? Hei, mä seuraan sitä ihan mihin vaan. Oi, baby. Pitäisikö herättää Santtu? Ei, se nukkuu niin sikin. Nukkuko? Noniin, hanat auki. Ei, Soliper-hiire tulee. Ja heidän tiukka toverinsa. Varoita tota lehmipoikaa, mikään öljy ei paranna sen ruostetta. Nyt töihin, Harri! Räsnyt ja minä hoidellaan hamsterin. Kiinni veti. Minä ja korrosiokottero hoidellaan pääpuppu. Kun se jysähtää, meillä on enemmän öljyä. No maha siitä just. Te siis haluatte kisailla. Hyvä on. Tässä sääntöjen vastainen temppu juuri teitä varten. Saatiin seuraa. Ai. Hei, tervo, Petteri. Mä oon hiiri enkä pupulla. Tiimipelillä se sujuu. Vauhtia hemmut. Ja te myös niin. Ja jee, juustorastetta. Olkaa varovaisia, on melkein pääpumpulla. Meidän kannattaa häipyä, kun tuo toosa posahtaa. Öljyaalto huuhtelee hiiret mennessään. No niin, annetaan rasvanhalle tyngyrille ja traaniin. Pannaan homma rullaamaan. Ai jaa, täältä pesee hiiret. Kohta jysähtää. Nyt ei varmaankaan hyvä aika pyytää pomolta palkankorotusta. Eiköhän ne pysy siinä vähän aikaa. Jäbät, kattokaa. Oi, ei. Santtu herää. Se naamioneiti on täällä. Se on loukkaantunut. Me ei saatu sen kypärää irti. Tuu auttaa. Santtu. Oh. Santtu. Yllätys vai? Santtu. Tai siis... Vaan tavallinen vai? Sä olisit vaan jaloissa. Niinkö sä sanoit? Oho. Oisit sen voinut kertoa. Mähän kerroin teille rakkaat raasteaivot, te vaan ette ikinä kuunnellut mua. Mä oon itse tehnyt sen prätkän ja tää oli pelkkää koeajoa. Mä halusin näyttää teille sen kielvistelijät. No kyllä sä näytitkin. Minä ja mun suuri suuni. Aivan. Niin suuri, että jalkasikin mahtuu sinne. Pitäis varmaan pyytää anteeksi. Vähintään. Mut Santtu, sä tiedät, että me ajateltiin sun parasta. Me ei haluttu sun loukkaantuvan. Ja sä loukkaannuit.
Motokulta, te jätkät otatte aina riskejä. Mä en loukkaantunut, koska on nainen, vaan koska tein jotain vaarallista. Mutta mä luulen jääväni eläkkeelle vähäksi aikaa. Ja oikeassa oli. Ei ole naista karvoihin kattomista. Joo, ei näy karvoja. Lopeta jo. Mutta mitäs me tehdään leipäjuuston kanssa? Olis sääli päästää sitä pälkähästä. Niin olis, mä lähetinkin sille paketin. Pikapostina. Mitäs tämä on? Ei! Pitäisköhän harkita ammatin vaihtoa?